Pirkit nostaan 8 metrin tornin päälle ja sen jälkeen toi offroad monsteriauto niin ottaa sopivan etäisyyden päästä vauhtia. Ja sen jälkeen se rysäytetään tosta tornista läpi. Kun Pirkitis näkee, että sitä jännittää, mutta ei pelota, niin tässä on niinku täydellinen alusta hienolle stuntille. Ensimmäisen kerran mä varmaan uskallan katsoa näin korkealti jonnekin. Kuinka paljon teitä jännittää äitin puolesta? Ehkä vähän. Taitaa jännittää. Kyllä se tää homma hoitaa niin kuin kaikki muu. Mut hyvin se menee. Siitä tulee hieno. Sit mennään. Perhe, niin joka on ollut täällä kannustamassa. No yeah! Oho, huikea suoritus. Isot aplodit vielä Birgitille. Hei, olen PPP. Jos jostain kumman syystä tykkäsit videosta, tilaa Possen YouTube-kanava. Jos taas et tykännyt, tilaa silti. Hehehehe.